Täällä vartioin minä olen pimeyden vartija, ja minun kaupungissa ei kukaan rötöstele. Ja kuulkaa asukkaat, kuunnelkaa jumalanne lepakkomiestä. Ouch. Ja keitä te luulette oikein olevan nesenkin rötöstelijät? What is this? Oh, hello. Me is from Britain. Mikä aksentti? Hey, look. It is Batman. Ne kutsuivat minua pyllymieheksi. Mikä kunnianloukkaus? What? It is Batman. Oh, hello. Hyvää päivää, herrat. Kuinka loin auttaa? Oh, he is talking to us! Oh yeah! Niin, onko teillä tuhmuudet mielessä? No, we are from Britain! Nyt rauhoittukaa, minä uskon teitä, hyvät herrat. Minun lepakkoaistini aistivat, että jotain kamalaa on tapahtumassa. Siellähän se lepakkomies on. Arvaa, kuka... Mitä? Kukos? Sukas! Very good. He can fly. Very nice. Ai. Mikä tuo meteli oikein on? Kuulostaa ihan moottoriautolta. Hei, sinä teletappi! Pysähdy!